Tässä mä oon mun serkun Noelin ja pikkuvelin Lennin kanssa. Metsissä me pyöritään täällä ja katsotaan vähän paikkoja. Ja sellaista niin, mutta tää on Lauri nyt tehty jo. No, joo. Nyt on kiskasta nyt. Mutta me just nähtiin hirvi. Me ollaan meidän mökin metsän lähellä. Meidän mökki täällä lähellä. Mutta joo, mä oon vähän pyöritty täällä. Me nähtiin hirvi jos vaiheessa. Mä en kuvannut sitä. Mä voisin kuvannut, mä sanoin tähän videolle. Mutta mennäänpä sitten metsään. Täältä on. Koska me siitä, kun me lähti se hirvi, niin me ei uskallettu enää kuvaa sitä, kun se meitä päin. Me juostiin pakoon. Ja sit sekin. Niin. Niin. Me mennään nyt sinne katsomaan, onko se siellä. Me ollaan mökissä. Tää mökki on tuolla Ähtärissä. Joo. Täällä on vähän kylmä. Mitä? Mä en edes tiennyt, että täällä on vettä. Äijä. Mä en edes tiennyt, että täällä on vettä. Ei mun mielestä mökillä siitä. Täällä ei kyllä ollut tällaista nyt. Puromaa. Ai niin. Minä sinne. Mennään eteenpäin. Tää on jo jäässä. Ui. Tässä tiskaajiin. Oikeesti. Tää on tällainen Ähtärissä tällainen joki. Tässä näkyy. Tästä. Meidän pitää palata oikeesti mökille. Älä juoksemaan, jos näin joku liikkuva tuolla. Oikeesti. Joku puhuu oikeesti tuolla. Oikeesti joku varmaan joku liikkuu tuolla. Okei. Mut hei, nyt tän sisälle mökille. Joo, että heippa.